morjesta vaan kaikille pitkästä aikaa. Kuulkaas, tää olisi nyt Revin viimeinen jakso tällä kanavalla ja tää tulee tosiaan myyntiin nyt. Että tällä on ajettu tasan 0 kilometriä tänä talvena. Että on ollut niin paljon muuta, että ei ole vaan aika riittänyt. Mutta mä nyt kattelin tätä vähän ja vaihdoin nämä katteenpidikkeet. Sitten mä latasin akun valmiiksi ja vaihdoin vielä takavalon siihen, joka pääsi hajoamaan viime talvena. Niin käydään vähän läpi ja katsotaan millainen kelkka tää on. Ja lähteekö se edes käyntiin? En tiedä. Joo, eli tää on nyt noin vuoden mulla ollut omistuksessa ja kyseessä on siis Skidoon MX 07 vuosimalli 6 satku SDI-ruiskulla oleva kelkka. Ja sanotaan nyt heti, että tuo liukukisko tai ohjauskisko oli päässyt katkeamaan, niin mä poistin sen ihan turvallisuussyistä, ettei sitten satu mitään. Ja onhan tällä päästetty jo joku, olisiko ollut 15 000, niin kilometrejä sillä on kyllä takana, mutta ei ole mikään huono kelkka, että katsotaan lähteekö se nyt edes käyntiin. Mä veikkaan, että 5 nyppäystä, niin sit kelkka on käynnissä. Katsotaan miten käy. Osaako muuten joku sanoa, että miten saa kamerasta pois ton vilkkuvan valon? Hyvin ärsyttävää. Kertokaa joku fiksu mulle. Siitä niin avaimet. Ja sitten rasvataan tuo matto vielä, että ei vittinyt tuolla sisällä, että on sitten koko lattia täynnä soosia. Juu, vedetään ovi kiinni ja katsotaan lähteekö käyntiin. Oho. Saatana. Joo, muuten kaasukammari tuo koko talli, jos ei laita ovea kiinni. Katsotaan kuinka tässä käy. 5 nyppäystä, mun veikkaus. Ja tää ei oo nyt tosiaan pitkään aikaan ollut käynnissä, niin laitetaan nyt tuo vielä, ettei se lähde tonne naapurin puolelle. Myyntivideossa ei ehkä kannata sanoa noin, mutta sanoin paljon kuitenkin. Kysytään vielä tässä pihalla kyllä, että sitten seuraava omistaja saa sitten tehdä ja ajella niin paljon kuin haluaa. Öljyvalo siinä palaa, jos mietitte, että mikä siinä palaa. Ja tuo mittari niin on jälkiasennettu bensan paineelle. Että ne on aika herkkiä sillä, niin siinä näkee hyvin, että paineet pysyy yllä. No joo, oikein innostu itsekin ajelemaan, mutta no seuraava omistaja saa sitten käskytellä tätä sit seuraavaksi, mutta kaikkihan nyt kiinnostaa hinta, niin sanotaanko vaikka 2600 €, niin teillä on pieni etu kaikille YouTube-katsojille, niin mä laitan sen sitten nettimopoon ja muihin paikkoihin sitten myyntiin tässä parin päivän kuluttua siitä, kun tää video on julkaistu. Mutta joo, ihan soiva peli. En paljon valehdellut, kun puhuttiin siitä kilometrimäärästä, että taisiko olla 15 009 vai mitä siinä luki. Niin huolosta nyt ei enempää tiedä, että koska on tehty mitäkin, mutta no, kun se sen verran on ajettu, niin kyllähän sillä joskus jotakin moottorilla on tehty, että sehän nyt aina kiinnostaa kaikkia, mutta en osaa mitään takaa, enkä ole tehnyt itse mitään sillä, mutta ihan piirteä peliä.
tehoton tallessa. Mutta nopein hakee pois. Tehdäänkö näin? Se on moro!